Hyvä! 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 Hyvä!
kierrä, kierrä, just näin, kierrä taaksepäin, taakse, taakse. Kierrä, kierrä, hyvä. Kierrä, anna mennä sinne alasenä. Hyvä, anna mennä sinne alasenä. Puoli minuuttia vielä, hyvä. Kierrä, kierrä, käännä sinua, just noin. Hyvä, kierrä, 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 liippu taakse, taakse. Hyvä. 15 sekkaa vielä. Kierrä, kierrä, liippu, sinua, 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 sinua. Älä polta sinne alas enää. Hyvä. Kierrä, kierrä, kierrä. Toinen puoli, vasen, vasen, vasen. Hyvä. Yes. Ja tämän ottelun vei nimensä kaikin tuomariäänin punainen kulma Jenni Kivioja!